Muun muassa Eppu Normaali lauloi aikanaan murheellisten laulujen maassa Turmiolan Tommista. Monitunteen nimen, mutta harva nykysukupolven edustaja oikeasti tietää kuka tai mikä Turmiolan Tommi oli. Suomalaisen alkoholivalistuksen historiassa Turmiolan Tommi on ehkä kaikkein vaikutusvaltaisin henkilöhahmo, jolla oli aikanaan suuria jopa yhteiskunnallisia vaikutuksia. Turmelon Tommi on siis sarjakuvahahmo, joka syntyi alun perin Britanniassa vastauksena sivistyneistön huolelle rahvaan kansan alkoholin käytöstä. Sarjakuva The Bottle, eli pullo, ilmestyi Britanniassa vuonna 1847. Suomessa klassikoksi muodostunut tarina ilmestyi ensimmäisen kerran vuonna 1858. Se oli ilmestyessään Suomen ensimmäinen sarjakuva ja samalla Tommista tuli myös ensimmäinen suomalainen sarjakuvahahmo. Turmilla on Tommin tarina sisältää kahdeksan kuvaa, joista ensimmäisessä Tommi elää normaalia ja onnellista perhe-elämää. Toisessa kuvassa Tommi menee ensimmäisen kerran juomatupaan ja erilaisten vaiheiden kautta hän päätyy perheväkivallan kautta rappioituneena vankilaan. Tarina esitetään esimerkkinä siitä, mitä rahvaalle käy, jos antaa alkoholille vallan. Raittiusliikkeen aktiivisuuden ansiosta Tommin tarinan tunsivat kaikki monen sukupolven ajan. Turmelan Tommilla oli suuri vaikutus ihmisten ajatuksiin. Muun muassa raittiuden ystäviin liittyi sarjakuvan julkistamisen jälkeen sankoin joukoin ihmisiä. Työläiset ryhtyivät ajamaan alkoholikieltoa Suomeen Tommin tarinan ansiosta. Turmelan Tommi vaikutti kansan kautta vahvasti Suomessa tehtävään alkoholipolitiikkaan ja jopa kieltolain laatimiseen. Aika hyvin yhdeltä sarjakuvalta.